Jätkän kynttelin valmistus moottorisahalla. Työnnetään laipan kärki edellä 2-3 työntöä koko laipan mitalla puun päästä. Tämän jälkeen sahataan vielä yksi työntö ristiin. Sitten otetaan laipalla mittaa ilmareiän paikasta. Sahataan noin 2 senttiä leveä ilma-aukko puun kylkeen. Tämän jälkeen jätetään 5-10 senttiä puuta vielä ilma-aukon alapuolelle ja katkaistaan poikki. Silloin jätkän kyntteli on valmis. Tällainen kyntteli palaa 2-3 tuntia, jopa 4 tuntiakin, riippuen pöllin koosta. Ja muistetaan, että puu pitää olla kuivaa. Se on harvoin luonnosta niin kuivaa, että se on heti käyttövalmiina. Rakovalkea puitten valmistus. Otetaan 2 samanmittaista pölkkyä. Molempiin pölkkyihin sahataan 3-4 2-3 senttiä syvää uraa. Kuitenkin niin, että pölkyn päistä jää 5 senttiä sahamatta. Tämän jälkeen pölkyt ovat valmiit. Rakovalkean paikalleen laitto. Maahan lyödään 4 joko puista tai metallista toppaa, jonka väliin rakovalkeat laitetaan urapuolet vastakkain. Pölkkyjen väliin laitetaan molempiin päihin noin 2 senttiä paksuiset puupalat säätämään rakoa. Sytyttäminen tapahtuu joko laittamalla sytytysnestettä moottorisahan uriin tai sitten tuohella ja lastuilla